kiinnostuin alasta, koska taiteet ja animaation teko kiinnostaa tosi paljon ja olen lapsesta asti tykännyt piirtää. Ja tällaisia animaatiokouluja on tosi harvassa Suomessa, että Etelä-Suomessa on seuraava lähin. Tässä kuvallisessa ilmaisussa on niin kuin kolme erikoistumisalaa. On niin kuin maalaukseen, sitten on tämä animaation teko ja kuvanveisto. Meillä tehdään nukkeanimaatiota, pala-animaatiota, ihan piirrosanimaatiota ja sitten tällaista 3D-animaatiotakin on vähän sen. Tulevaisuudessa toivoisin, että voisin olla tällaisessa animaatioyrityksessä mukana tai sitten ihan itsenäisenä taiteilijana.